Kiitos Jumalalle. Uusi laulukadulta ryhmähän koostuu miehistä sekä Suomessa että Ruotsissa ja on toiminut 25, kohta 26 vuotta. Ja on tehty 16 eri äänitettä. Aloitimme Ristin rakkaudella 88 vuonna. Ja tuossa julkaistiin meidän viimeinen Tukholmassa. Ja viime kuulla kävimme siellä Ruotsin kiertueella, niin tämä viimeinen Risti Jeesuksen ja tältä uudelta äänitteeltä muutamia lauluja tässä laulamme ja todistuksia tulee väliin. Amen. Ja sitä uutta äänitettä on myöskin meillä mukana, niin kuin muitakin äänitteitä täältä. Tilaisuuden jälkeen tuolla alakerrassa sitten voitte tutustua Risti Jeesukseen.
ennen kuin seuraavan laulun lauletaan, niin onhan se ihan mukava tapa esitellä tätä mieskaartia, mistä tulevat ja mihinkä menevät. Meidän haitarisoittajamme Erkki Oksanen Kangasniemeltä ollut vuosia jo mukana tässä. Meidän toinen haitarisoittaja on tuolta Eskilstunasta. Hän ei ole mukana. Armas Arppo Äärik, Helsinki. Älkää sitten kuvitelko, että pääsette ilmaiseksi siinä linja-autossa, missä Arppo on kuskina. Se on tupla hinta, eikö näin? Sitten on tää Lapin mies tässä vierellä. Unto Harri Ylitorniolta. Mutta asuinpaikka on Kangasniemi. Sitten tuolla laajassa on entinen rekkakuski Paavo Kähkönen. Mikkelin miehiä. Ja ollut tässä mukana parisen vuotta. Sitten on tämä nopeajalkainen mies tässä vierellä, hänen vierellään, niin Auvo Nevalainen. Vielä se vanhanakin rääkkää itsensä juoksentelle. Joo, eihän se vielä vanha ole, kun mies on paljon nuori kuin minä. Mutta hän on sieltä Enosta kotoisin. Olitko sä näkemässä, kun se Eno putosi veneestä? Sitten on tämä meidän pellavapää, Ari Uotila. Hän on sieltä Oulaisista ja vielä on se leuvonveton Suomen ennätys, taitaa olla vieläkin hänellä, kun veti 63 kertaa leukoja televisiossa ennätystehtaansa, mutta se on lopettanut, se hyppii nyt korkeutta. Joo. Ari tulee todistamaan myöskin ja minut tunnetaan vieläkin Kemijokkena, vaikka ne Mikkelin kuin muuten, niin meidän sinut muuttaa nimeämästä. Hei hei, tämä mennään Mikkelin. Tämän laulun jälkeen sitten Ari todistajan paikalla. Elikkä se istuu. Ihan vitonen. Vitonen. Täällä laulun sanottaja, kiitokseni herralle, on Jussi Jokisaari. Ja säveltäjä Armas Äärik, Arppo. Oh,
Nyt vuorelle nouse, siellä